Hyvää keskiviikkoaamua. Marian H-hetki lähestyy. Tilanne alkaa käydä jo tukalaksi. Majatalot ovat täynnä. Syntymä lähestyy. Tilanne ahdistaa. Paikka löytyy eläinsuojasta ja tuleva maailmankaikkeuden kuningas kapaloidaan eläinten seimeen. Kirjoitukset toteutuivat kaikesta huolimatta. Kuvastaako tämä meidän uskon elämäämme? Jumalan suunnitelmat toteutuvat aivan kaikesta huolimatta. Riippumatta ahdistuksestamme, heikkoudestamme tai epäsovinnaisuudesta. Sitten tapahtui jotain ihmeellistä, yllättävää ja pelottavaa. Sillä seudulla oli paimenia kedolla vartioimassa yöllä laumaansa. Yhtäkkiä heidän edessään seisoi Herran enkeli ja Herran kirkkaus loisti heidän ympärillään, ja he peljästyivät suuresti. Mutta enkeli sanoi heille, älkää peljätkö, vaan minä ilmoitan teille suuren ilon, joka on tuleva kaikelle kansalle. Teille on tänä päivänä syntynyt vapahtaja, joka on Kristus Herra Daavidin kaupungissa. Ja tämä on teille merkkinä, te löydätte lapsen kapaloituna ja seimessä makaamassa. Ja yhtäkkiä oli enkelin kanssa suuri joukko taivaallista sotaväkeä, ja he ylistivät Jumalaa ja sanoivat, kunnia Jumalalle korkeudessa ja maassa rauha ihmisten kesken, joita kohtaa hänellä on hyvä tahto. Enkelit ilmoittivat seudun paimenille suuresta tapahtumasta. Vapahtaja oli syntynyt. Siitä olivat maan hiljaiset odottanut kirjoitettujen mukaan jo kauan, ja nyt se oli toteutunut. Psalmissa 40 jakeessa 9 sanotaan, kirjakääröön on minusta kirjoitettu. Paimenien, joista monet paimensivat uhrieläimiä temppeliin ihmisten syntien takia, olivat nyt saaneet vapautuksen. Esikuvallinen uhrieläintä itse asiassa ei enää tarvittu. Oli syntynyt Jumalan poika vapahtaja, lunastaja, syntiemme sovittaja. Ihmisellä oli tulevaisuus Kristuksen kanssa ja tähden. Ja siitäkin ehkä paimenet todellakin iloitsivat, kun ymmärsivät sen. Rukous. Kiitos Jeesus, kun tulit maailmaan ja kuolit puolestamme. Ja annoit toivottomille tulevaisuuden, toivon, armon, jota pahuudessamme emme olisi ansainneet. Kiitos käsittämättömästä rakkaudestasi. Pyydämme, että voisimme tänään kulkea läsnäolossasi arjen aherruksesta huolimatta.